semmoisen uuden johtajuuden suurin riski ja ongelma on se, että ei tunnusteta sitä, että ajatellaan vaikka tätä meidän bisnestä, niin jollain aikavälillä niin tämä paperibisnes on mennyttä. Juuri nyt me tienataan sillä hyvin ja suomalaiset lukee valtavasti aikkareita ja se on hieno juttu. Mutta nythän on just silloin oikea hetki myös varustautua tulevaisuuteen. Ja tämän pelon voittaminen mahdollisti sen, että lähdetään sitten miettimään, että mitä muita vaihtoehtoja yhdessä asiakkaan kanssa voisi rakentaa, jotka perustuu meidän osaamiseen ja asiakkaan tarpeeseen. Ja sillä lailla on syntynyt näitä uusia digitaalisia formaatteja, jotka on yhteisöllisiä sikäli, että sosiaalinen media on siinä se liima, mutta siellä on mukana edelleen aikakauslehden elementtejä ja display-mainontaa ja mobiilin erilaisia niin kuin kuvioita, tämmöisiä paketteja. Me lähdettiin oikeastaan, kun me lähdettiin rakentaa meille uutta visioa ja strategiaa, niin siinä yhteydessä me todettiin, että me halutaan olla Suomen sosiaalisin mediayhteisö. Oli hyvin luontevaa, että mitä me itse tehdään ja kehitetään, puhutaan sitten myynnistä tai tuotekehityksestä tai mistä tahansa hallinnosta, niin meidän täytyy käyttää kaikkia uusia työvälineitä, jotta dialogia olisi enemmän, se olisi rikkaampaa ja päästään sitten sovittuihin tavoitteisiin. Ja se on mahdollistanut sen, että meillä on varmaan semmoisen mediatalon perisynti on se, että ei puhuta keskenämme juurikaan eikä meillä oikein asiakkaallekaan, vaan odotetaan, että tuotteet on valmiita ja sitten odotetaan tällaista niin kuin hunajapurkki-metodia. Me kokeiltiin sitä, että mitäpä jos asiakkaat ottaa mukaan ja rakentaa vähän raja-aikoja rikkomalla uusia tiimejä ja ryhmiä ja moninkertaistaa viestinnän, niin mitä se tarkoittaa lopputuloksen kannalta. Ja se vaikuttaisi siltä, että tulee paljon enemmän ideoita ja innovaatioita, jotka sitten pääsee tuotekehityksessä ihan loppuun saakka. Ja lyhytaikaisesti niin nopea vaikutus oli ehkä se, että meidän työhyvinvointi parani ihan mielettömästi. Että me tutkittiin juuri, MPS kävi täällä mittaamassa meidän ilmapiiriä ja yli 70% galerilaisista koki, että viimeisen puolen vuoden aikana on menty parempaan suuntaan. Ja yli 20% on sitä mieltä, että ollaan samanlaisia kuin ennenkin. Niin se on aika merkittävä niin kuin kehitys. Ja mä olen ihan varma, että tämä meidän teesi avoimesta yrityksestä, joka on niin kuin rohkaiseva ja avoin ja meidän toiminta on julkista ja me korostetaan dialogia ja vuorovaikutusta, niin se on syynä siihen työhyvinvoinnin paranemiseen. Tietysti näin niin kuin toimarina niin olen kyllä iloinen myös, että se näkyy myös viimeisellä rivillä, että meidän kauppa käy hyvin, että taantuma ei ole purru samalla tavalla ehkä kuin jos me oltaisiin nopeasti lähdetty muuttumaan tämän maailman mukana. Kauppakamari edistää yritysten kilpailukykyä ja kasvua. Nyt haluamme auttaa PK-yrityksiä hyödyntämään sosiaalisia medioita liiketoiminnassa. Tervetuloa mukaan!